Ja se on moro Anteri Asa tänään täällä taas pitkän tauon jälkeen. Meillä on tekniikka kunnossa, 4K-kamera, mikki toimii, kaikki toimii. Ja ennen kuin mennään videon pariin, niin laitapa tykkäystä, laitapa tilausta ja pidemmittä puhetta suoraan videon pariin. Ja jälleen kerran mun Twitter-tilini, X-tilini jäädytettiin pysyvästi ilman mitään näkyvää syytä, eli mikä ihmeessä jälleen kerran rikkoi muka näitä sääntöjä. Punavihreiden aktivistien massailmiantojen ja suvaitsemattomuuden takia tilini on jälleen kerran jäädytetty ilman syytä, koska totuutta ei saa kertoa. Elikkä mä kirjauduin viime tiistaina mun X-tililleni ja ei ollut mitään muuta ilmoitusta kuin sähköpostissa ilmoitus siitä, että Creator Revenue on pistetty temporarily eli hetkeksi pois päältä, mikä tarkoittaa vaan sitä, että sitä ei ole enää olemassa, en ole enää creatoria, ei ole enää tiliä, se on suspendottu ja laitettu pois. Ja kuten huomaa, kun mä yritin kirjautua mun tilille, siinä vaan sanottiin, että perusteellisen selvityksen vuoksi se on nyt jäädytetty ilman mitään näkyvää syytä. Jotkut vasemmistolaisten ja natsien tilit tuolla yhteistyössä ovat sitten leuskineet ja kehuneet itseään, kuinka ovat kuulemma massailmiantaneet minua ja sen jälkeen levittäneet mitä törkeimpiä mustamaalauksia ja väitteitä ynnä muuta. Tää on niin tuttua kuraa. Tää on niin tuttua kuraa, kuinka te sosialistit, olkoot te natsit tai vasemmistolaiset erittäin suvaitsevaiset kaverit siellä, te teette tätä jatkuvasti, koska te ette pärjää yhdelle pakolaiselle. Yhdelle pakolaiselle ette pärjää. Ja tosiaan viimeinen kiinnitetty julkaisu, mikä mulla oli, ylläri pylläri, oli Elokapinan, Koneensäätiön ja Qatarin kytköksistä kiinni, kuinka Qatar rahoittaa Koneensäätiön kautta Elokapinaa, jotka kaikki toimivat ekofasisteina ja sosialistisina hyödyllisinä idiootteina islamistiselle propagandalle ja terrorismille, kuten Greta Thunberg. No eihän tää ole kuin varmaan joku 10 sosiaalisen median tili, joka katoaa tuosta vain, eikä tälläkään kertaa menetetty kuin ehkä se 11 000 seuraajaa, mutta mehän saadaan se nopeasti takaisin, kun täältä lähdette taas seuraavaan muuta Twitter-tiliä. Gretasta puheen ollen selfie-jahdin aktivisti paljastui valitettavasti Hezbollahin Issamon natsiterroristijärjestöä tukevaksi terroristiksi. Eli Hezbollah on Libanonin tunnettu islamonatsiterroristijärjestö, joka käyttää edelleen natsien roomalaistervehdyksiä, julistaa kalifaattia ja kuolemaa juutalaisille ja länsimaille. Eli tämä Gretan kanssa selfie-jahdissa mukana ollut tyyppi nimeltä Tiago Avila, brasilialainen, on kutsunut Hezbollahin terroristipäällikköä inspiroivaksi ja on huutanut aikaisemmin islamonatsiterroristien kanssa muun muassa kuolemaa Amerikalle videolla, kuolemaa Israelille ja voitto islamille, mikä on tämän Hezbollahin islamonatsiterroristijärjestön slogani. Todistaen, että tässä Israel-Palestiina-konfliktissa kyseessä on uskonto, ei mitkään maarajat, ei mitkään maat, ei mitään muuta kuin vain pelkästään kuinka paljon islamistit vihaavat juutalaisia yhdessä sosialististen hyödyllisten idioottien kanssa. Eli tämä brasilialainen Avila väittää tavanneensa Hassan Nasrallahin, joka on tämän Hezbollahin korkein johtaja. Avila on kuulemma jo 19-vuotiaasta lähtien ollut vankka Hezbollahin tukija. Tämä Gretan selfie-jahdin brasilialainen Avila on osallistunut Hassan Nasrallahin hautajaisiin, jonka Israel eliminoi aikaisemmin pois. Avilalla on myös kivoja yhteiskuvia tunnettujen islamististen terroristien kanssa, jotka ovat tunnettuja muun muassa lentokoneiden kaappaamisesta. Avilan kanssa poseeraama naishenkilö on tunnettu terroristi Leila Khaled, joka on kaupannut 2 lentokonetta ja joutunut Israelin vankilaan, ja myöhemmin hänet on vapautettu sitten terroristien kaappaamien panttivankien vaihtokaupassa. Tämä Greta Madlin huvijahti, joka siis seilasi Britannian lipun alla, yritti toimittaa pienen symbolisen määrän jotain jauhoja sinne Gazaan, mutta lopullinen tarkoitus oli tämmönen PR-temppu, millä piti musta maalata ja sitten puhua paskaa Israelista. Isot pahat juutalaiset tietenkin vaan antoivat Gretalle sitten tällaisen maukkaan voileivän. Eli näiden Gretan kanssa pidätettyjä joukossa oli tämä brasilialainen Avila, joka on Hezbollah-fani, ja sitten tämmönen Rima Hassan, joka on Euroopan parlamentin jäsen ja palestiinaistaustainen nainen itsekin. Tässä taas nähdään Avilan Instagramista, kuinka hän kehuu Hezbollahia ja sen natsijohtajia ja sen islamistisia johtajia, jotka haluavat sharia-lakia ja kuolemaa lännellä. Uskomatonta nähdä, kuinka yli 1,4 miljoonaa ihmistä on kerääntynyt saattamaan ja hyvästelemään Sayed Hassan Nasrallahin. Avila kirjoitti ihaillen tästä terroristijohtajasta.
Ja kuten näette, Hizbollahin virallinen tervehdys on jälleen täysin sama kuin roomalaistervehdys, eli natsien on ollut aikoinaan, koska heillä on sama perustavanlaatuinen ideologia taustalla. Natsismi, Issam on natsismi. Siinä on taas kuvan kaappaus, missä Avila näkyy tässä näin, huutamassa kuolemaa amerikkalaisille, Israelille ja länsimaille ja tukemassa sharia-lakia. Ja sitten katsotaan vielä nopea video. Allahu Akbar. Semmonen kaveri. Tosi suvaitsevainen vasemmistolainen siis. Israelin ulkoministeriön mukaan ryhmälle oli annettu voileipiä ja vettä ja heidät laitettiin pikaisesti lennolla takaisin kotimaihinsa. Toki Greta, tämä kakara, väitti, että hänet oltaisiin kuulemma kidnappattu ja kaapattu isojen pahojen israelilaisten toimesta laittomasti ja ynnä muuta, mutta tämähän ei todellakaan pidä paikkansa. Pidätys tapahtui Israelin aluevesillä ja se on ihan YK:nkin mukaan Israelin aluevettä, ja koska se on merisaarrossa ja siellä on sota käynnissä, niin ei sinne tietenkään päästetä jotain selfie-aktivisteja tekemään PR-temppuja. Koko tämän Gretan tarkoitus mustamaalata juutalainen valtio kidnappauksesta ja kaappaamisesta ja ynnä muuta on jälleen kerran natsi-ideologian, ekofasistisen sosialistisen ideologian Joseph Goebbelsilta oppimia propagandataktiikoita, millä syytetään juutalaisia nimenomaan siitä, mitä Hezbollahin tukema Hamas, Iranin tukema Hamas, Greta Thunbergin tukema Hamas teki yli 200 israelilaiselle vuonna 2023. Gretasta puheen ollen koko PR-temppu ei kestä päivänvaloa, kun sä vähänkin tutkit sitä taustaa, niin Greta Thunbergin selfie-jahdin matkan järjesti tunnettu Hamas-operaattori. Tunnettu Hamas-operaattori ja hybridivaikuttaja on perustaja jäsenryhmässä, joka järjesti tämän selfie-jahdin, johon Israelin joukot nousivat ja jonka he takavarikoivat viime sunnuntaina rauhanomaisesti, toisin kuin Suomen lehdistöstä saa kuvaa. Eli Zaher Biravi paljastui Lontoossa asuvaksi muslimimieheksi, jota syytetään nyt laajasti tämän Hamasin propagandan agentiksi, oli avainhenkilö ekofasistin Greta Thunbergin Gazan huvijahdin PR-tempun takana. Häntä on kuvailtu muun muassa Iso-Britannian parlamentissa Hamasiin yhteydessä olevaksi henkilöksi, joka kutsui itseänsä perustajajäseneksi tämän Freedom Flotilla International Coalition järjestössä ja joka järjesti tämän koko Gretan selfie-jahdin Madeleinin matkan. Huvijahti seilasi Iso-Britannian lipun alla. Tämä Lontoossa toimivan arabiankielisen satelliittitelevisiokanavan palestiinalais-brittiläinen niin sanottu toimittaja Biravi osallistui viikko sitten Madeleine-aluksen vesille laskuun ja kuvasi sitä suorana lähetyksenä laiturista Sisiliassa, mikä on siis erittäin outoa, koska Turkista olisi päässyt parissa tunnissa, mutta joka tapauksessa Greta piti siellä Sisiliassa puheen, jossa uhmakkaana sitten syytti Israelia vähän kaikesta. Tässä taas nähdään tämä naurettava kakara, joka valjastettiin propagandaa ja nollattu kakara ruotsalainen siellä istumassa koneessa menossa takaisin kotiinsa. Isot pahat juutalaiset siis kidnappasivat hänet. No, Israel on nimennyt tämän Greta Thunbergin järjestön takana olevan Biravin 2013 Hamasin eurooppalaiseksi toimijaksi ja hän johtaa Euroopan Forum-järjestöä, jonka Israel nimesi terroristijärjestöksi vuonna 2021. Muun muassa työväenpuolueen kansanedustaja Christian Wakeford käytti lokakuussa 2023 parlamentin etuoikeutta ja nimitti 63-vuotiaan Biravin Pohjois-Lontoon Barnettissa asuvaksi Hamasin toimijaksi. Hänet on merkitty Yhdistyneessä kuningaskunnassa rekisteröidyn hyväntekeväisyysjärjestön Education Aid for Palestinians edunvalvojaksi ja julkisesti saatavilla oleva video näyttää hänet isännöimässä Lontoossa vuonna 2019 järjestettävää tapahtumaa nimeltä Understanding Hamas, Wakeford kertoi parlamentin jäsenille. Ja Wakeford jatkoi, että 2 viikkoa sitten Hamas teki tappavimman terrori-iskun Israeliin 7. lokakuuta, jonka maailma on nähnyt sitten syyskuun 11. päivän USAssa. Siksi on vakava kansallinen turvallisuusriski, että Hamasin agentit asuvat täällä Lontoossa, varsinkin kun yksi heistä näyttää tehneen sen käyttämällä väärennettyjä asiakirjoja saadessaan Britannian kansalaisuuden. Ja muistuttaen, että Hamas on kielletty Yhdistyneessä kuningaskunnassa terroristiryhmänä vuoden 2000 terrorismilain nojalla vuodesta 2021 lähtien. Ja tässä kuvassa nähdään tämän Gretan selfie-jahdin järjestänyt Biravi yhteiskuvassa Ismail Haniyehin kanssa, joka on siis eliminoitu Hamasin johtaja, joka eliminoitiin viime vuonna Gazassa. Tähän propagandatemppuun ja PR-temppuun osallistui Suomessa myös natsipuolueen vasemmistoliiton Li Andersson, joka väitti, että Greta on kidnappattu ja että Suomen kuuluisi auttaa häntä isosta pahasta Israelista. Voi ei, hän pääsi alle 24 tunnissa kotiin.
Anderson ei ole koskaan puhunut sanaakaan oikeasti kaapattujen, orjuutettujen, raiskattujen terrorisoitujen israelilaisten puolesta ylläri-pylläri, vaan natsi-ideologiassa Joseph Goebbelsilta oppimansa mukaisesti kääntää jälleen kaiken tämän juutalaisten viaksi, kuinka isot pahat juutalaiset kidnappasivat sankari Gretan. Todellisuudessa Gretaa kohdeltiin Israelissa kuin aatelista, hänet ruokittiin, terveys tarkistettiin, majoitettiin hotelliin ja passitettiin ilmaisella lennolla businessluokassa takaisin Eurooppaan jo seuraavana päivänä. Voi kauhea. Tälläkin hetkellä on edelleen israelilaisia tunneleissa, kaapattuina, orjuutettuina, seksiorjuutettuina. Niistä Anderson eikä Greta sano yhtään mitään. Ja kuten näkyy, näillä Hamasin verkostolla ja Hamasin propagandisteilla on äärimmäisen hyvät suhteet ja välit jokaiseen eurooppalaiseen vasemmistopuolueeseen, kuten tässä kuvassa näkyy UK:n vasemmistopuolueen Jeremy Corbynin kanssa yhteiskuvassa. On erittäin ilmeistä, että eurooppalaisia vasemmistopuolueita sekä muita punavihreitä äärimmäisen antisemittisiä poliitikkoja ja medioita käytetään häikäilettömästi hyväksi natsiterroristien propagandan levittämisessä, mielikuvien muokkaamisessa ja todellisuuden kääntämisessä täysin päälaelleen. Hamasin terroristien ja vasemmistolaisten natsien liittoutumasta puheen ollen Suomen Israelin suurlähetystön edessä huudettiin natsien puolesta ja tuettiin terroristien kanssa uutta holokaustia. Islamonatsismi ja punavihreiden antisemittien liittouma on laajasti paljastanut hyvien ihmisten todelliset natsikasvot. Suurlähetystön edessä juutalaisia muistutettiin natseista ja holokaustista. Israelin kritiikiksi naamioitu antisemitismi on jälleen nostattanut kaikkien näiden rumien kasvot esille. Tällä kertaa suoltamaan täysin salonkikelpoisesti keskellä Helsinkiä juutalaisvihaa, islamistisen terrorismin ihailua sekä kansallissosialismin tukemista Issamon natsi-terroristihautomon Palestiinan Gazan Hamasin terroristien puolesta. Nyt pieni historian tunti. Niin historialliset kansallissosialistit kuin heidän ideologiset jälkeläisensä Suomessa eli vihreät ja heidän mediansa ovat aina jakaneet samanlaisen ystävyyden ja liittolaisuuden islamistien sekä näiden propagandan kanssa. Tässä saksalaisessa vanhassa propaganda-uutisfilmissä Jerusalemin entinen suurmufti Haj Amin al-Husseini, arabinationalisti ja merkittävä muslimijohtaja, tapaa Hitlerin ensimmäistä kertaa. Tapaaminen järjestettiin Saksassa valtakunnan kanslerissa ja tapaamisen aikana Hitler lupasi olla miehittämättä arabialueita, tunnusti arabien pyrkimyksen itsenäisyyteen Briteiltä ja tuki juutalaisille suunnitellun Palestiinan kotimaan poistamista. Katsotaanpa nopea tämä propagandavideo. Der Führer empfing den Großmufti von Jerusalem, einen der einflussreichsten Männer des arabischen Nationalismus. Der Großmufti ist das religiöse Oberhaupt der Araber in Palästina und gleichzeitig deren oberster Richter und Finanzverwalter. Wegen seiner nationalen Haltung verfolgt er die Engländer erbittert und setzt auf seinen Kopf einen Preis von 25.000 Pfund aus. Auf abenteuerlichen Wegen gelangt er über Italien nach Deutschland. No, tämän tapaamisen aikana Führer vahvisti, että taistelu juutalaista Palestiinan kotimaata vastaan olisi yleistä juutalaisia vastaan käytävää taistelua yhdessä arabien kanssa, joka jatkuu edelleen tänä päivänä. Sen päivän sovitun liittolaisuuden jälkeen islamistien eli natsien punavihreiden välillä. He taistelevat edelleen Israelia vastaan. Tapaamisen aikana Hitler totesi muslimiliittolaisilleen, että taistelu jatkuu, kunnes juutalaisten eurooppalainen imperiumi on täysin tuhottu, mikä tämä imperiumi olikaan, ja että kun Saksan armeija olisi lähellä arabialuetta, Saksa antaisi arabimaailmalle vakuutuksen siitä, että vapautuksen hetki on käsillä. Tämän jälkeen olisi al-Husseinin vastuu käynnistää se arabien toiminta, jota on salassa valmistellut viimeinen ratkaisu. Suomenkin punavihreät edelleen kantavat tätä vastuuta sydämissään Hitlerin lailla ja tukevat arabien toimintaa, kuten 7.10. terrori-iskua vuonna 2023 Israelissa. Führer totesi silloin, ettei Saksa puuttuisi Arabian sisäisiin asioihin ja että Saksan ainoa päämäärä tuolloin olisi juutalaisuuden hävittäminen niiltä Arabia-alueilta, jotka ovat brittiläisen vallan alaisuudessa vielä silloin. Aivan kuten nykyiset punavihreätkin vaikenevat järjestelmällisesti päivittäisistä tuhansista ihmisoikeusloukkauksista, ilmiselvistä terroristivaltioista ja todellisista kansanmurhista, kun islamistit murhaavat jokaisen vähemmistö, joita tapahtuu arabivetoisissa islamilaisissa maissa.
Tämä vaikeneminen punavihreiden osalta ei ole sattumaa. Se on ideologisesti sisäänrakennettua heidän natsi-ideologiansa. Se on sovittu jo aikoja sitten muslimien kanssa, kun Hitler meni tämän liittolaisuuden julistamaan. Katsotaanpa näitä ei todellakaan natseja huutamassa, mitä juutalaisille. Ja jos et tosta videosta saanut selvää, mitä he huutavat, niin Helsingin Israelin suurlähetystön edustalla oli viime viikon maanantaina aamupäivällä laiton mielenosoitus, josta ei oltu ilmoitettu poliisille ennakkoon. Ja mikä on siis täysin laitonta, sun pitää Suomessa ilmoittaa nämä. Juutalainen henkilökunta suurlähetystössä lukittautui sitten talon sisälle, eivät uskaltaneet tulla ulos. Paikalla oli noin 30 radikaalia, islamisteja, punavihernatseja ja kaiken maailman muita radikaaleja Helsingin poliisin tilannekeskuksesta sitten kerrottiin. Se, mitä videolla huusivat, oli terroristivaltio Israel tuli. Eli nämä radikaalit natsimielenosoittajat ja heidän islamistiliittolaisensa käänsivät juutalaiset terroristeiksi, samalla kun marssivat avoimesti Hamasin terroristijärjestön puolesta. He tekivät juuri sen, minkä ovat oppineet Joseph Goebbelsilta. Syytä muita siitä, mitä itse olet. Slogan jatkuu, että huudetaan niille, miksi natsit tuli. Eli nämä punavihernatsit yhdessä islamistiliittolaisensa kanssa jatkoivat huutamista oikeuttaen historiallista holokaustia ja muistuttaen juutalaisia siitä, miksi se oli muka hyväksyttävää juutalaisten syytä, että se voi tapahtua uudelleen, ellei Israel lopeta sotatoimiaan ilmeistä terroristijärjestöä vastaan. Eli näiden vasemmistolaisten ansiosta heidän ideologiansa mukaan natsismista on tehty nyt salonkikelpoista juuri niiden toimesta, jotka ovat vuosikymmeniä huutaneet kaikkia muita, etenkin minunlaisia liberaaleja pakolaisia, äärioikeistoksi, natsiksi, heidän islamistiliittolaistensa kattujengiytymisen, huumekaupan, raiskausepidemia, pedofilian, pakkoavioliittojen, lapsiavioliittojen ja 1000 muun yhteiskunnallisten ongelmien peittämiseksi. Ja ongelmista puhuvien minunlaisten mustamaalaamiseksi rasistisen natsi-ideologiansa mukaisesti. He eivät tee muuta kuin pyri aggressiivisesti hiljentämään, kurittamaan ja jopa murhaamaan minun kaltaisiani maallisia, pakolaisia, asioita ymmärtäviä, aidosti integroituneita vähemmistöjä, kuten Salvan Momika murhattiin Ruotsissa. Kun samalla he huutavat törkeästi olevansa antinasisteja. Antinatsi. Joopa joo. Kaikki tämä vain peittääkseen sen ilmeisen todellisuuden, että natsismi ja punavihreys ovat kaikilla mittareilla, historian, liittolaissuhteiden ja toimitapojen valossa pohjimmiltaan yksi ja sama ilmiö. Sinun ei tarvitse kuin katsoa, miten he käyttäytyvät, mitä he sanovat, ketä he vastustavat, keiden asialla he ovat. Se on niin yksinkertaista. Natseista puheen ollen, Israel aloitti sotatoimet sodan Irania vastaan. Operaation Nouseva leijona. Emme suostu kuolemaan ydinholokaustissa. Israel iski Iraniin. Eli Israel on aloittanut iskut Iraniin, joiden kohteena ovat maan ydinohjelma sekä pitkän kantaman ohjusvalmiudet, jotka on nytten kaikki neutralisoitu pois tieltä. Israelin pääministeri Benjamin Netanyahu piti tilaisuuden, jossa hän varoitti Iranin ydinasekapasiteetista ja sanoi, että iskujen tarkoituksena oli kääntää takaisin Iranin nytten noussut uhka. Hetki sitten Israel käynnisti operaation Nousevan leijonan kohdennetun sotilasoperaation Iranin ydinuhan torjumiseksi, uhan, joka kohdistuu suoraan Israelin olemassaoloon. Tämä operaatio jatkuu niin kauan kuin on tarpeen uhan poistamiseksi. Tänä iltana Israel tukee sanojaan teoilla. Iskimme Iranin ydinrikastusohjelman ytimeen. Iskimme Iranin ydinaseohjelman ytimeen. Kohteena oli Iranin pääasiallinen rikastuslaitos. Kohteena olivat myös johtavat ydintutkijat, jotka työskentelevät uraanipommin parissa. Aikaisemmin Iranin odotettiin tuotettavan jopa 10 000 pitkän kantaman ohjusta 3 vuoden kuluessa. Näiden aseiden arvioidaan tulevaisuudessa kykenevän kantamaan ydinlatauksia, jos he onnistuvat uraanin rikastuttamisessa, mikä muodostaisi vakavan uhan paitsi Israelille myös Euroopalle ja Yhdysvalloille, joille he julistavat avoimesti kuolemaa. Ja puhumattakaan siitä, kuinka Iran on Hamasin pääsponsori. Iran oli sen terrori-iskun takana. Se
7. lokakuuta 2023, joka Israeliin kohdistui. Netanyahun mukaan Israelin toimet nytten Iranissa puolustavat laajemmin myös alueen arabinaapureita, joita Iran on shia-muslimeina uhannut sunnimuslimeja. Hän viittasi erityisesti tilannemuutokseen Libanonissa ja Syyriassa, jossa Iranin liittolaisten asema on selkeästi heikentynyt ja niin on myös Venäjän. Mutta Netanyahu kohdisti viestinsä Iranin kansalle todeten, että Israelin vihollinen on hallintoa ylläpitävä islamilainen diktatuuri, ei iranilaiset tavalliset ihmiset. Hän ilmaisi tukensa Iranin kansan vapautuspyrkimyksille ja arvioi, että muutos on lähempänä kuin koskaan. Nouseva leijona, auringon leijona on edelleen persialainen symboli. Netanyahu painotti, että Israel toimii nyt ratkaisevalla hetkellä estääkseen Irania saamasta maailman vaarallisimpia aseita, joilla he uhkaavat jatkuvasti ja avoimesti tuhoamansa Israelin, juutalaiset, Euroopan ja Amerikan. Hänen mukaansa päätös oli raskas, mutta välttämätön ja samalla viesti myös muulle maailmalle, että uhkiin on vastattava ajoissa. Israelin iskut on eliminoinut useamman Iranin komentajan, kuten heidän vallankumouskaartin pääkomentajan herra Salami Makkaran. Israelin kerrotaan olevan hyvin valmistautunut ja hallitsevan tilannetta paitsi ilmatilassa, myös maassa, jopa Iranin sisäpiirissä Mossadin agenttien sabotöörien kanssa. Erityisesti Mossadin agenttien toiminta vihollislinjojen takana nähdään ratkaisevana operaation onnistumiselle. Onnea matkaan! Ja kuten arvata saattoi, meidän äärimmäisen natsihtava punavihreä antisemiittinen valtavirran lehdistö ja iltalehti eli Ilta Jihad antoi sosialistiselle vaikuttajalle palstatilaa valkopestä Iranin hirmuhallitusta ja levittää antisemitistisiä salaliittoteorioita. Suomen punavihreän valtavirran valelehdistön puolueellisuus, liittolaissuhteet, propaganda ja valheet käyvät päivä päivältä räikeämmiksi. He eivät enää edes piilottele sitä. Iltalehden asiantuntijana esiintynyt radikaali sosialistinen aktivisti Suomesta levitti häikäilemättä täysin virheellisiä väitteitä juutalaisvaltiosta, nojaten vanhaan KGB:n propagandaan ja uusnatsien salaliittoteorioihin. Suomen Lähi-idän instituutin, mikä on siis pelkästään punavihreiden sosialistien pyörittämä propagandajärjestö, sekin johtaja ja tutkija Susanna Dahlgren viittaa Iltalehdessä eli Ilta Jihadissa vastauksessaan kysymykseen, miksi Israel iski Iraniin näkemykseen, joka perustuu antisemitistiseksi tulkittavaan yleensä uusnatsien riveissä levitettyyn salaliittoteoriaan Suur-Israelista. Ylläri, tämäkään juttu ei kestä päivänvaloa, koska uutisessa ei sanota sitä, mutta jos tutkin Dahlgrenin taustoja, niin hän on toiminut Sosialistisen opiskelijaliiton SOL:n puheenjohtajana Suomessa vuodesta 1985 alkaen, vaikuttaa toistavan yhä samoja narratiiveja, joita KGB aikoinaan levitti Israelista Suomeen. Dahlgren on toiminut 40 vuotta puheenjohtajana lähes olemattomassa järjestössä vain nostaakseen tukia ja vaikuttaakseen luotettavammalta. Järjestössä ei nähtävästi ole muita sitten, jos tämä puheenjohtaja ei ole vaihtunut sitten perustuspäivän. Ja tietenkin jäljet johtavat sylttytehtaalle. Suomessakin vierailut tutkija Isabella Tabarovski muistuttaa, että konspiratiiviset ilmaukset, kuten Suur-Israel, juontavat juurensa suoraan Neuvostoliiton 60-70-lukujen KGB:n juutalaisvastaisesta sosialistisesta propagandasta, mikä menee vieläkin täysin sellaisena salonkikelpoisesti julkaistaan Suomessa. Turun ja Helsingin yliopistot peruivat yllättäen kansainvälisesti tunnetun antisemitismitutkija Isabella Tabaroskin tammikuun lopulle suunnitellut luennot. Peruutus herätti tietenkin kritiikkiä, sillä se saattoi estää punavihreitä aktivistiopiskelijoita kyseenalaistamasta Venäjältä omaksumia näkemyksiä. Helsingin ja Turun yliopistot on täynnä näitä sosialisteja, jotka ovat täysin Venäjän hallittavissa olevia hyödyllisiä idiootteja. Turun ja Helsingin yliopistojen peruutuksesta kertoi aikoinaan seurakuntalainen, ja peruutuksen syyksi kerrottiin Tabaroskin kommentit Israelin ja Gazan konfliktista, jotka eivät nyt täysin vastanneet näiden radikaalien ja voimakkaasti aivopestyjen sosialististen opiskelijoiden näkemyksiä. Suomen yliopistoista on näin ollen muodostunut sosialistien ja islamistien kaikukammioita, eivätkä ne ole enää turvallisia paikkoja juutalaisille, kriittisille ihmisille, maallisille ihmisille, kenelle tahansa, joka arvostaa totuutta, yliopistot ei ole se paikka enää. Tämä Neuvostoliitossa syntynyt ja kasvanut Tabarovski on erikoistunut Neuvostoliiton antisemitismin ja antisionismin tutkimukseen sekä näiden ilmiöiden heijastumiin länsimaalaisessa julkisessa keskustelussa.
Ilta-Jihadin eli Iltalehden ääneen päästämä Susanne Dahlgren olemus ja käytös antavat viitteitä siitä, miksi Lähi-idän instituutin johtaja vaikuttaa tukevan edelleen 1979-luvun vasemmistolaista islamilaista vallankumousta Iranissa. Iltalehden jutussa Susanne Dahlgren esittää valheellisesti ja misinformoiden, että Israelin iskujen taustalla on useita syitä, jotka hän keksii suoraan takamuksestaan. 1. Israel haluaa kuulemma estää Yhdysvaltojen ja Iranin neuvottelut, joissa oltiin mahdollisesti lähellä sopimusta. 2. Iskut ovat osa Israelin laajempaa strategiaa rakentaa Suur-Israel, minkä vuoksi Iran täytyy nyt poistaa tieltä kuulemma. Dahlgren korostaa, että Iran ei itse halua sotaa Israelin kanssa, paitsi julistaa sitä melkein joka päivä, vaan pyrkii hillitsemään konfliktin eskaloitumista, kuten rakentamalla ydinohjuksia. Lopuksi Dahlgren toivoo tässä propagandajutussa, että Israelin ennakoiva hyökkäys saisi Suomessa tuomitsevan vastaanoton, kun Iran on Venäjän liittolainen, vaikka Venäjän läheisin geopoliittinen liittolainen, Iranin hallitus, on useaan otteeseen jäänyt kiinni Suomessa valtion vakoilusta, hybridivaikuttamisesta sekä muista vaikuttamisyrityksistä, puhumattakaan huumeiden kuskaamisesta muslimijengeille, jotta he voivat huumata ja myrkyttää Suomen lapsia. Tätä tutkijaa harmittaa myös se, että Libanonin Hizbullahin terroristijärjestön talouteen odotettu kesän piristysruiske jäänyt toteutamatta, kun Iranilla ei riitä rahkeita tukea Hezbollahia enää Libanonissa. Dahlgren ei tietenkään pidä Irania minkäänlaisena ongelmana tai konfliktin juurisyynä, vaan sen sijaan kritisoi isoja pahoja juutalaisia. Elikkä nyt vähän faktoja tähän Dahlgrenin ja Ilta-Jihadin sosialistien KGB:n propagandan sijaan. Tässä väitetään tyyppiä asiantuntijaksi. Ainoa juttu, missä hän on asiantuntijan KGB:n propaganda. Iltalehden asiantuntija todellisuudessa Neuvostoliitosta vaikutteita saanut radikaali antisemitistinen sosialisti, joka tukee Iranin autoritääristä hirmuhallintoa, joka on Venäjän liittolainen, läheisin geopoliittinen liittolainen. Yhdysvaltojen ja Iranin väliset neuvottelut eivät olleet etenemässä mihinkään, toisin kuin Dahlgren väittää, että Israel olisi jotenkin toiminut ilman USA:n tietoa tästä asiasta. Ja tämä ei pidä paikkansa, mikä on siis ollut selvää kaikille asiaa seuranneille jo vuosikausia. Iran on rikkonut ydinsulkusopimusta ja jatkanut ydinohjelmansa kehittämistä sekä uraanin rikastumista kiihtyvällä tahdilla. Se ei ole pysähtynyt, se ei ole halunnut neuvotella, se ei ole halunnut mitään tällaista. Donald Trump itse on kertonut olleensa tietoinen Israelin iskuista, varoittaneensa Iranin johtoa niistä useaan otteeseen ja todennut, ettei sovittelusta ole tulossa yhtään mitään. Trump on varoittanut Irania uusiksi iskujen jälkeen, että sopimus kuuluu tehdä ennen kuin ei ole mitään enää jäljellä maassa. Iran on jo vuosia uhkaillut hävittämänsä Israelin kartalta, kuten Elie Wiesel, tunnettu juutalaiskirjailija, on todennut, juutalaisten on syytä ottaa vihollistensa uhkaukset vakavasti enemmän kuin ystäviensä lupaukset. Väitteet Israelin suuresta suunnitelmasta, jonka tiellä urheaa Iran on kuulemma pitäisi poistaa, että tämä toteutuisi, ovat antisemitistisiä salaliittoteorioita. Israelin iskujen tavoite oli estää Iranin ydinaseteollisuuden kehitys, joka uhkaa pienen valtion Israelin New Jerseyn kokoisen pienen alueen olemassaoloa. Iran on toistuvasti uhannut tuhota niin kutsutun sionistisen entiteetin ja käynyt epäsuoraa sotaa Israelia vastaan tukemalla natsiterroristijärjestöjä kuten Hezbollahia ja Hamasia. Viime vuonna Iran iski myös suoraan Israelin alueelle sadoilla ohjuksilla ja droneilla. Lokakuun 7. päivän hyökkäyksen taustalla oli Iranin keskeinen rooli, kuten julkistetut dokumentitkin osoittavat. Nämä Ilta-Jihadin julkaisemat Dahlgrenin sosialistiset asiantuntijalausunnot eivät vaikuta uskottavilta eivätkä perustu todellisiin faktoihin. Iltalehti julkaisemassa nämä mielipiteet kritiikittömästi koko Suomen kansan luettavaksi sellaisenaan kertoo enemmän kuin tarpeeksi nykylehdistön, nyky-Suomen lehdistön, punavihreiden pyörittämästä valtavirran propagandasta. Eikä se propaganda siihen jäänyt, vaan Yleisradio, Reporadio, Venäjän hallitsema sosialistinen valtiorahoitteinen propagandalaitos julkaisi Irania koskevaa sotapropagandaa esittäen iranilaisten mielipiteitä harhaan johtavasti. Yleisradio julkaisee tunnepitoista propagandaa Iranin hirmuhallintoa tukevien hybridivaikuttajien näkemyksillä, samalla sivuuttaen valtaosan Suomessa asuvien iranilaisten pakolaisten mielipiteistä. Yleisradion Iran-uutiset ovat yhtä valheellisia propagandaa ja hybridivaikutettuja, kuten ovat uutiset Palestiinastakin.
Yleisradio julkaisi äskettäin misinformoivan uutisartikkelin otsikolla "Iranissa pelätään nyt sotaa. Suomessa asuva iranilaismies. Vaimoni on itkenyt koko aamun. Yleisradion Elsa Osipovan venäläistaustaisen propagandaluonteisessa jutussa haastatellaan Iranin hirmuhallitukseen kytköksissä olevia islamistisia iranilaisia hybridivaikuttajia Suomessa, joiden avulla pyritään luomaan mielikuva, että Israel olisi iskenyt siviilikohteisiin. Hyvin kätevästi tämä miehen henkilöllisyys on kuulemma Ylen tiedossa, mutta sitä ei paljasteta turvallisuussyihin vedoten, kun Suomessa on kuulemma vaarallisia Mossadin juutalaisagentteja. Tai kenties siksi, että hänen taustansa Iranin hallintoa tukevana islamistisena vaikuttajana kävisi hyvin ilmiselvästi ilmi. Yleisradio on toistuvasti antanut tilaa tällaisille toimijoille profiloituen yhä selvemmin Iranin valtion propagandan levittäjäksi Suomessa. Israel ei ole kohdistanut iskujaan siviilikohteisiin. Tapaukset, joissa sivullisia siviiliuhreja on syntynyt, ovat liittyneet iskuihin Iranin armeijan korkeimpia komentajia vastaan, ja uhrit ovat olleet näiden komentajien lähipiiriä tai sukulaisia. Jos Suomessa on iranilaisia vaikuttajia, jotka pelkäävät sukulaistensa puolesta, on kyse varmasti itse islamilaisen hallituksen tukijoista ja vaikuttajista, Suomelle vihamielisistä ja Venäjää tukevista ihmisistä. Suurin osa Suomessa asuvista iranilaisista on aiheellisia pakolaisia islamilaisesta hirmuhallituksesta. He tukevat Israelia ja toivovat sen poistavan maasta alistavan islamilaisen hallituksen, kuten Israelin pääministeri Benjamin Netanyahu on luvannut tekevänsä. Näitä aitoja iranilaisia pakolaisia Yleisradio ei halua kuulla, ei edes kertaakaan, vaikka iranilaiset pakolaiset ovat yksiä parhaiten integroituneista, töissä käyvistä, yrittelijöistä ja korkeakoulutetuista veronmaksajista Suomessa. Ja näin ne oikeat iranilaiset pakolaiset Suomessa reagoivat kriittisesti Yleisradion islamistista hirmuhallitusta tukevaan propagandaan. Iranilainen pakolainen Suomessa sanoo suoraan, että lakkauttakaa Herra Jumala se Ylen rahoitus nyt. Suomessa asuva iranilainen pakolaisnainen reagoi Yleisradion propagandajuttuun X-viestintäpalvelussa. Suomessa asuva iranilainen pakolaistaustainen nainen, joka on ollut aktiivinen totuuden esille tuoja X-viestintäpalvelussa, kertoo, kuinka Yleisradion roskajournalismin mestariteos oli täysin odotettavissa iranilaisten pakolaisten joukossa. Hänen mukaansa Ylen propagandakirjoittajat ovat surkimuksia luomassa mysteerihahmoja. Iranilaisen naisen mukaan iranilaiset juhlivat joukkomurhaajien, kuten Shamkhanin tai Herra Salamin, Iranin armeijan korkeimpien komentajien eliminointia. Hänen mukaansa Ylen haastattelema avuton iranilainen, joka itkee, joka vaimo itkee ja on hyvin todennäköisesti osa Iranin regiimiä tai sen lähipiiriä. Hänen mukaansa Yleisradio valehtelee räikeästi. Iranilaiset eivät halua mitään diplomatiaa eivätkä uudistuksia, vaan yli 45 vuoden brutaalin islamilaisen hallinnon kaatumista ja pyyhkimistä kokonaan pois kartalta, joka on alentanut, alistanut, raiskannut, hirttänyt ja kurittanut taukoamatta omaa kansansa. Lopuksi hän kysyy, miksi suomalaisille on niin hyväksyttävää, että verovaroin toimiva valtion omistama uutislaitos levittää Iranin propagandaa, Iranin hirmuhallituksen propagandaa yhdessä nimettömien mysteerihahmojen kanssa suomalaiselle yleisölle. Lopuksi iranilainen pakolaisnainen kertoo, kuinka he odottavat innolla Iranin hirmuhallituksen kaatumista ja aikovat juhlia sitä äänekkäästi Suomessa niin, ettei Yleisradio voi ohittaa heitä islamistisen propagandan nimissä. Ja se oli se uutispläjäys tänään tässä näin. Jos sä tykkäsit mun videosta, niin laitapa tykkäystä, laitapa kanavatilaukseen ja laita jakoon kaikille muillekin kavereille. Jos sä haluat tukea mua, niin täältä YouTuben kautta voi antaa mulle superkiitosta, lahjoittaa tätä kautta, tai sitten Buy Me Coffeen kautta voi lahjoittaa kahvikupposen, tai sitten voi tilata uutiskirjeeseen sen kannatusjäsenyyden. Se kannattaa joka tapauksessa tilata, se on täysin ilmainen. Joka päivä pitäisi tästä lähtien tulla uutiskirja suoraan sun sähköpostiin, ja sitten sunnuntaisi tehdään video näistä uutisista, mitä on tullut, ja riikäpätään niin sanotusti viikko. Kiitokset jälleen kerran mun videon katsomisesta, ja me nähdään ensi videon parissa.